Siinä olisi seuraava auto. Oisko? S-Mersu. On komea. Jumalauta, siinä on komea kärry. S-Mersu. Ei taita perse kestää, tää hinta on sen verran kova. Tässä olisi kyllä komea peli, 560 SE. Ei tossakaan hussu hullumpia. Hyvä värin. Laataan kiinni. Joo, mä toin oman auto tänne Veholle huoltoon. Tuli tää kattelee näitä autoja. Siellä on monenlaista rivissä. Monenlaista mersua, perkele. Täällä olisi monenlaista. Nämä on käytettyjä. Tääkin S maksaa mikähän täällä on hinta. Kyllähän täällä on hinta. 69 900. Siitä hakekaa Mercedes S. Paljon sillä on ajettu. Korko 599, aika iso. Hybridi, automaatti, takaveto. Missä tuossa on kiusat? En tiedä. Tää olisi hieno. Ai että. On komea Mersu. Mercedes-Benz AMG Eque, jolle 3-4 matikki. 130 490. Mitäs tää painetaan tosta? Tuleeko se ulos? Nää tää lukas. Oho! Aika sporttisen näköinen mese. Mikäs mese tää? Onks tää taas tää sähkövatkaimi? 4 matikki, joo. EQS 580. On se hieno. Hyvänäköinen ulkoapa. Ei hyvä sumpi. Mitäs on Mersu hinta? Mikäs on Mersu hinta? 95 800. Vittu nää maksaa. Kyllä Mersulla on hinta. Tuntuu, ettei nykyään myydä enää kuin sähköauto. Siinäkin on komea ulkoisesti. Sata tonne. Sellaista. Sellaista. Näin Mersus. Mersu, perkele. Siinäkin on komea musta. Oho, näppärä. Näppärä hinta. 76 900. Joo, mulla meni jo auto tonne alakerran huoltoon, vuosihuolto. Ei mitään, mä jatkan täällä. Tämmösiä mersuja, näihin kuvia, näihin arvokkaisiin tunnelmiin.